Begin. Fight. Ma non è che belle. Sei allo astra. Alice. Scadet. Double headed. Pysäänkö ja kolittuskohtauksessa, kun mä vaihdan tähän haulikkaan. Tinkeri. Tuolla oli vielä vandautelija. Vittu! Smart move! Impossible kill! Ai vittu! Ai vittu, mä vahingossa vaihdoin asetta. Hamtaro. Vitu areesi tuolta. Me johdetaanko paljon? Varmaan hävitää. Embarrassing. Vittu! Ja saa sale kiinni. Tulli. Mä lähden tuntaa bugille. Get out!
Niihin vaan kuolee näin randomisti. Menee vaan tänne ylös täällä alla, niin ne ei voi koskaan tappaa susta saada. Mitä vitussa mä en ku... Mä tein sen 110 damagea. Saatana. Embarrassing. Good. Mä en kuule vittu mitään jala-ääniä. To tag shooter. Ah, vittu! Yes! Sorteilla. Ne ottaa vitustikin kiinni. No ihan varmaan. Mä ois vaan pitänyt olla täällä yhä. Vielä olemassa näissä shiteissä. Se yllätti tuolta poikki tuolta. Saimme eka final level tapo. Uhuu. No sun otetaan tää vähän silleen ei niin rambosti. Aha. Joo. Koska ne pitää ihan vitusti niinku rangee meihin. No nyt ne on final levelissä. Levelin, koska kaikki vaan... kaikki vaan menee tänne. Rahtu tuolla niitä sheriffejä vastaan. Ja nyt ne johtaa. Jep, ne hoitkaa vitusta. Sitä game mode on vaan, et paljon tappoi vaan. Paljon. Kuulee paljon, niin se tuo häviä. Me hävittiin. Oh yeah. Tätä paljon shortilla yhtäkään. Tää paskaa. Mitä? Jätti tappu 0 kertaa. Mä tapoin saken 0 kertaa. Okei. Okay.